Joo. Mitä oli, on vaan joku pelikin mitä pelata tässä? Mikä? On niinku jotain vain peliä pelattavanakin vielä, mitä on. Mikä ihme? Niinku, siinä mä vaan, niinku, hei, oliko tässä jotain muutakin kuin vaan maantie? Ei se ole mahdollista, ei voi olla. Tähän on MicroKart, eiks? Tähän on autosimulaattori. Ja paaska sellainen. Elikkä pitää olla kuolematta. Ainakin Miksi aina oli Intia-teema? Mä en tykkää Intia-teema-paikasta. Se on sen takia, tai no arabiteemista, se on sen takia, koska mulla on valtavalla viha arabilaista kansaa kohtaan. Wow. Kuinka moni luulet, että ottaa mut vakavasti? Hyvin monotoninen. Ei niinku tolle, pitää vaan sanoa, joo mä vihaan tätä kansaa. Onneksi ne hyvin paljon aikaa vielä tävät ilmassa. Okei. Oi. Elikkä tuulta ei mies, hyvä. Miksi niinku kurkkaa jälkeenpäin silleen, no kuoliks se? No mä tuntuu, onks se ketä, jota varten heittää niitä. Vai ei? Oh. Bom. Kristalli? Kyllä. Jo nytten? No. Mit? Huviksi. Onks niitä... Miks ne muuten pitää tota peränä? Eiks se joku burka tai joku tommonen? Toi... Sä ymmärrän, ne on naisii. Ei ne ole. Ai koska ne näyttää samat kuin noin muut, jotka on miehi. Wow. Wow. Mä en edes aio niitä perhän leikkiä sun kanssa mukana tuossa. Mä vaan sanoin, että vittu me kaikki tiedetään, ne ei oo miehiä. Eiku, venaa. Saatana. Päätä nyt. You had me. Oi, mitä? Oi, minä palaan. Te sait mut perhana huijattua, kirottua. The powers of the trigger. Ai mitä on se, missä se leikkaa sut kattia? Jos sä kuolet, mut koko ei kuulemma mene kattia. Siin muuten koko vaan menee aiju. No. Katsotaan, jos saadaan... Onks? Se ois ollu vittu just tossa! No, mut se on silti nopea runi. Sinä! Tuu vittu ulos sieltä! Mut tonne sun... Mitä? Se sulki sen! Tonne pois. Mut mihin käy? Ei kun se niinku... Kato, noin kävi. Mikä? Sillä on autoja? Niit voi tappaa? Joo. Okei. Tota mä en se tiedä. Se romahti? Mitä vittu tuo on? Crashit on enemmän voimaa kuin mä luultiin. Tai sitten se sisus on hyvin hauras siinä talossa. Se jätkä kaatui sinne. Ja koko paska hajos. Täällä minä heilottelen tätä miekkaa. Pelkää minua. Minä kävelen pois. Minä heiluttelen lisää. Se vei sut pöksy. Pissi. Mikä? Mitä? Kenja? Ei kun se putoi jotain muuta. Varmaan silmät tai jotain. Koska se käy järkeen. Niin teikäläisiä no siis, ei voi... No se, että pelkästään noi kengät jäis. Eli noin, täysin ehiksi on. Eli niillä on voittamattomuus, kun ne on. Hei, place was. Mitä niinku tossa tapahtuu? Ei mitään hajua. Oi sattana. Kyllä, periaatteessa. Periaate on kaikki. No periaatteessa. Mikä sun vitun hitboxit on olevinaan? Täydelliset. Herra vitu jumala. Ai hyvä. Oi mahtava epäpyhä herramme. Oi pahkumet. Oi pyhä epäpyhyys sentään, niin kuin mä joskus sanon.
Ahaa! Se olis nyt mitä mä oikeesti sanon. Tää on väärä ajatus vai? Jys. Uskon toi niitä vastaan, kun ne tulee päin miakkaa heiluttaen. Sitä voi kokeilla. Bonus, horus, sonus, monus. Pohjana voisi nostaa levelin loppuun asti. Hassu. Roonus. Voi kun sulla näitä ideoita tulee sun kruunus. Oh. Iso hyppy. Ai mitä tehdä? Voi ei. Kuolla. Eiköhän siinä muuta vaihtoehtoa ole. No, nyt kyllä. Mä koitan olla tekemättä samaa virhettä, mutta mä haluan kyllä jälkeenpäin katsoa. Että osunkos minä mukaan nyt oikeesti johonkin kattoon? Skip. In hindsight. Thank you, Captain Hightech. Captain Hindsight! Shudakadabwadab. Shurabula and Uda. Gouda! It's good cheese. Gouda! Ja muita hauskoja. Oh. Voi kuulosti jotain vähän muuta. Mitenkäs? Tuhot jälkeenpäin singolla. Hetkinen. Tuhot jälkeenpäin singolla näitä laatikoita. Mikä on se vastaus tähän tilanteeseen? Miten minä ikinä pääsen tässä läpi? Jaa. He? It's a mystery to everyone. Onko nyt tälle puolelle? Koska tässä näkee kaikki. Mä en oo ihan varma näkeeks täältä puolelta. Kato, ei näe ihan kaikki. Kaikki viis. Okei. Okay. Vaan sitten. Tää on niinku niin äkkinäinen, niin niinku se. Silleen niinku, silleen PG-7. Joku niinku lapsi niinku jotenkin, jotain niinku pikkasen sulle tai soittaa sulle suuta silleen. Sä näytät tyhmältä, sä vaan niinku niinku, sä oot niinku poispäin kääntynyt sen, sit se kuulet sanoo, että sä näytät tyhmältä. Tapa. Mitä vittu sä just sanot mun? Ei niinku tarvitse sanoa mitään, sä vaan niinku käännyt ympäri tän kanssa silleen. Siinä kaikki. Siellä on yhä. Enempää ei tarvitse sanoa. Joo, sinne ei hyvä. Hetkinen nyt. Se on ansa. Oot sä varma? Oot sä varma, että sillä ei oo mitään? No, ammu niin sitten ja. Okei, sillä ei oo mitään. Sä voit ampua, jos haluu. No. Koska? Kaks? Joo. Ole ei. Niin on mut nitro. Mitä se varsi on ollut itse siellä kukassa? Mun unohdan koko ajan, että isot Simbo on olemassa. Niin. Sille ei niin monesti ole silleen niinku pakokäyttäjä. Alakobot! Hetkonen. Mä sanon pun tuolle laatikolle. Mitä? Ah, se näyttää tulla kohteen valmiuksille. Joo, mutta... Mitä? Noin. Sitten tuo laatikko vaikka tuolla pitää, että voi saada. Jos se pitää se. Se äsken tähtäis tossa. Joo. Kas. Vain. Sanoit kas vain, joka kasvoi vain. Ahaa. Olet voittanut minut jälleen. Hetkone! Eli jostain tuosta kautta. Eli ne pitää tuota nitro. Ei ole nitroräjäytyslaatikkoa. No, uusiksi.
Ihanaa leijonat, ihanaa. Kysymys on, yritetäänkö me pitää kahdesti uusiksi? Koska Jethrauti ja Boksi. Elämä on ihanaa, kun sä oikein sen tajua. Mitä vittu sä teet, jolle sä sitä tajua? Onks sul joku vika päässä, kun sä tajua? Rash, Coco, remember, it is not only Dr. Cortex that we battle. Beware of Uka, Uka, my children. He is a far more dangerous enemy than anyone can imagine. Kui? Mut emme nyt sitä tapella. Miten sä selitä? Kui se on muka vaarallinen. Kai se varmaan jotenkin vaarallinen, mutta jos joudutte pitää jossain majalaisessa raunioissa tai rakennuksessa jossain Australiassa. Miksi Australiassa? Jos mä oikein muistan sen alkukatsiinissa, se näytti, että niinku... Alakvapa! Et siinä jotain tipahti sinne, jossa se sit oli, kyllä. Se on tätä. Niin. Täydellinen peli. Don't question. Question. There's nothing to question about this. Just don't die, okei? Okay. Question. Hoppa heija. Box break. No. Vielä joku! Mitä? Kuule mä ammuin sut! Missä se kuoli? Se on siinä niin se jossa kulman takana, että se pystyy kauhean. Joo, mun tuli vähän sama fiilis. Opa. Mitä? Joo. Momentumi oli suuren voin. Mä en halua edes riskeerata sitä, että nää taas jotenkin vittuilee mulle näiden jälkeen. Joo, ei kannata tässä vaiheessa. Aloo, kuka siellä? Oh, mulla on enää. Siellä ei ole enääkin. He's dead, Jim. Mistä toi? Niin, onko se vaan Futuramasta? Mä en ole tiedä vaan, tässä vaiheessa. Mä tiedän, niin onko se Futurama justiinsa lainaus jonkun vitsi joltain muulta. Itse asiassa vitsi on lainauksia. Olisiko sä nyt tän kiipeämisen oot hengissä? Se on tulee on paineet. No siis, ei kiirettä. Ei ole enää ketään. Mä halusin, mulla on varma. Ihmiset on varovaisia. No. Now we are here. Now we are here. Tässä se on, tässä on pääkallo, mutta siellä Egypti tässä oli siinä vaan puolipikuttilainen kai. Niin. Sekin oli joku egyptiläisen pikkukallo siinä. Miten sä olet sanoa egyptiläisessä? Wow. Siinä oli Death Note, naiset ja herrat. Se vissiin pysyy. Jos mä en kuole nyt. Ollaan päästy sinne. Jos mä en kuole nyt. Mä oon vaan nyt. Mikä voi helposti tapahtua ihan vaan koska vitutus. Siis tästä mä olin tuli ja... Lenataan tässä, että... No. No. Ja kunhan et hyppää ohi siitä, niin... Fresh. Oh, yes! Oh yeah! First try! No mä tein sen ekalla yrityksellä aiemmin. Ah, sinä etin on. Yes! Hyvää päivää. Okei, eka paikka, jossa nähdään tämmönen heittäjä. Kai? Tämä on tulta sieltä.
Ei enää. Double kill. Mä en katsotaan checkpoint. Tässä vai? Sinne. Elikkä. Mä oon itse sen. Sekä et. Näin, koska näin tämä toimii. Hyvä. Mä oon täällä. Ehkä sieltä tuossa muuttuu. Kaurikin. Mitäs täällä? Mä koko ajan odotan, että niinku tulee taas joku miakka tyyliästä. Mm-hmm. Jenno. Danke. Sain kilpikonna kiven nyt. Sain kilpikonna kiven. Jeksi me. And we never saw him again. Missä me ollaan? Get fucking buzzer. Fucking pasa. Okei, pasa ei tarkoita sitä. No, mennään eteenpäin, en tiedä. No. Mä en ainakaan vielä halua mennä taaksepäin. Niin. Mutta mä tiedän, että ei todellakaan tarvitse. Niin. Elikkä nyt pitää jo tuota nitro. Kaikki paskat. Kaikki paskaks! Kaikki mini paskaks! Kaikki silmät snarvat svarat suot sen pum pum! Kaikki mini paskaks! Kaikki laista! Ei mitä väli, mitä sivulle sille käy! Mitä on tällä hetkellä? Pystyks näkee? Is this all your size? Azja azja! Kuoliks mä osun ammun näin? Vastaa samaan aikaan kun kuolema tapahtuu. Toki vois vaan ammua. Okei, tuoma kuolee, mä ammun. Okei, mene kauemmas. Kuinka kauas puhutaan? Toiselle platformille. Miten oli? Toiselle platformille. No voi vittu, älkää rikkoutuko mun alko, koita saada vaan alustaa. Ai, miten Niina pääsen noin? Tällä itse käytiin joo. Aa. Mutta viime jaksossa. Kai? Eikö hetki olis? Miks sä täs? Näetis me tää niin nopeesti? Jos niinku, tässä nyt se ei täällä. Ken tietää? Nyt siinä on sit. Ei kerro meille, koska he ei ole täällä. Hän on bilettää Barbin kanssa. Oi. Huovimaailmassa. Eiks Crash ampuu koko ajan niitä hedelmien suuhunsa? Loputon määrä elämiä. Siihen kävisi järkeä. En tiedä saavinko sen, mutta ihan sama. Jos se viimeisen kaksi. Hei, jossain takana on yksi. Jumala vitu valta. Siellä hyvin alun puolella. Mutta vissiin tehdään uusi rami sitten. Oi kyllä. Enää pitää kuitenkin tehdä deathrun taas vai? Vai pitääkö? Ei. Siellä ei ollut boxeja. Se ehkä checkpointti oli metalli. Jos siellä on metalli checkpoint, niin on it, niin tuona. Mutta se olisi vain on. Tehdäänkö se kulissien takana sitten tai jotain? Tai aloitetaan justiinsa, kun sitten saadaan se timangi. Niin, et niinku... Niin. Niin. Se kävisi järkeä. Säästäisi ihmisillä aikaa. Mut sit meidän pitäisi olla niinku ihan hipi hiljaa, että kukaan ei missään meidän mahtava juontaja.